Ja hyvää huomenta kaikille. Minä ajattelin pitää opettavaisen tarinatunnin riiteopin lapsuudesta ja nuoruudesta, eli tämmöistä lyhytterapiaa, niin kuin joku tuossa oppilaani toivoi, että ehkä voisin mennä jonnekin muualle, mutta nyt se tulee tässä, niin ei muuta kuin moikka. Mulla on semmoinen asia mielessä, että joskus niin olen huomannut jälkikäteen, että ei vitsi, että tossa oli semmoinen tilanne, että joku mun kaverin mielipide vaikutti minuun, vaikka mä en edes itse huomannut tai edes tehnyt mitään sellaista kauhean selkeää omaa päätöstä. Eli on ollut tilanne, jossa mä oon, että ei, onpas hei esimerkiksi tuolta tulossa tosi kiva tyyppi, että ton kanssa mä voisin jutella. Ja sitten kaveri sanoi, että ei vitsi, mikä idiootti, että et kyllä tuolla ainakaan puhu. Jälkikäteen mietin, että näissä tilanteissa olisin voinut toimia toisin. Menin nimittäin aina sen kaverin mukaan, joka sanoi, että toi ei ole hyvä tyyppi. En päässyt siis itse tekemään sitä arviota. Esimerkiksi saattaisin nyt olla hyvinkin Peter Frantzenin bestis, mutta se tilanne lipui siis ohi, koska kuuntelin siinä kaverini mielipidettä hänestä. Pieni pausa. Joo, painoin stoppia. Niin sitä vaan olin sanomassa, että ajattele sun omilla aivoilla, tee vähän omaa tutkimusta. Ei vaan siis, että on tosi tärkeää, että sä mietit, että onko tämä nyt sen tyyppistä toimintaa, mihin haluan lähteä mukaan. Onko tässä nyt jotain semmoista, vaikka se näyttää hauskealla, niin onko tässä mahdollisesti jotain hölmöilyä? Vai pitäisikö mun niinku itse miettiä, että haluanko mä olla tämmöisessä mukana? Joo. Ei, tämä oli nyt sitten tässä. Joo. Oisinpa edes nyt laittanut sitä meikkiä naamaan niin kuin Vilmo maanantaina. Ei muuta kuin oikein ihanaa päivää kaikille.